Istun ristikkäin vanhempieni Portlandin olohuoneen kovalla puulattialla, ympärilläni repaleista lahjapaperia ja keinotekoinen männyn tuoksu jouluaamuna. Siskoni Chelsea pyörittelee hoidettuja sormiaan kiiltävien BMW-avaimien ympärillä. Metalli heijastaa puun kimaltelevia valoja, kun hän pyörii kuin teini-ikäinen eikä 32-vuotias nainen. En voi uskoa tätä. Hän kiljuu ja pomppii varpaillaan. Oma BMW. Isä hymyilee hänelle ylpeänä, äiti puristaa kätensä leukansa alle kuin todistaessaan ihmeen. Auto seisoo ajotiellä, kiiltävä valkoinen todiste vanhempien rakkaudesta, koristeltuna valtavalla punaisella rusetilla, joka todennäköisesti maksoi enemmän kuin koko joululahjani. Sillä välin tuijotan esinettä sylissäni, muovista säästöpossu, joka on muotoiltu lastenohjelman sarjakuvahahmoksi, josta kasvoin ulos 25 vuotta sitten. Hintalappu, jota he unohtivat poistaa, kertoo hinnan olevan $1,9. Avaa se, äiti kehottaa ja osoittaa pientä kumitulppaa pohjassa. Sormeni tuntuvat tunnottomilta, kun tottelen. 2 rypistymätöntä $1 seteliä lentää ulos. Tämä on alku tulevan kodin rahastollesi, kulta, isä ilmoittaa hylkäävällä kädenheilautuksella. Olet aina niin vastuullinen rahan kanssa, toisin kuin jotkut muut. Hän iskee silmää Chelsealle, joka teeskentelee loukkaantuneensa. Hiljaisuus venyy kuin karamelli välillämme, kunnes äiti täyttää sen. Chelsea tarvitsee luotettavan kulkuneuvon uusille graafisen suunnittelun asiakkailleen. Ne taiteilijatyypit odottavat tiettyä imagoa. Tiedätkö, Chelsea pudottautuu sohvalle viereeni, hänen kallis parfyyminsä sumuttaen aistini. Älä huoli, sisko, minä ajan sinua aina kun tarvitset. Hän taputtaa polveani holhoavalla lempeydellä. Pieni Toyotasi on varmaan jo viimeisillä voimillaan. Toyota, joka kuljetti minut eilen 7 tuntia vuoristoteitä pitkin. Toyota, jonka maksoin itse 3 vuotta sitten. Toyota, joka on luotettavampi kuin mikään suhde tässä huoneessa. En voi hengittää. 34 vuotta tällaisia hetkiä kiteytyy mielessäni täydellisen selvästi. Tämä ei ole poikkeus, vaan koko elämäni kaava. Juuri tänä aamuna olin huolellisesti käärinyt heidän lahjansa. Isälle nahkainen salkku, joka maksoi 2 viikon palkan, äidille hopeinen rannekoru, jota hän oli ihaillut Seattlen putiikin ikkunassa, ja Chelsealle ammattilaiskamera, jonka hän oli satunnaisesti maininnut haluavansa. Ostin ne kaikki säästämällä kuukausien ajan vähän jokaisesta palkasta. Olin harjoitellut ilmoitustani koko matkan Seattlesta. Vanhempi rakennesuunnittelija. Ylennys, jonka ansaitsin tekemällä yötöitä ja viikonloppuja ylimääräistä työtä, suunnittelemalla rakennuksia, jotka kestäisivät sukupolvien ajan. Olin kuvitellut heidän kasvojensa kirkastuvan ylpeydestä, kun he vihdoin näkisivät minut muuna kuin Chelsean vastuuntuntoisena isosiskona. Ehkä tämä joulu olisi vihdoin erilainen. Olin kuiskannut itselleni jokaisella levähdyspaikalla, jokaisella huoltoasemalla, jokaisella mailimerkillä. Kädet tärisevät, kun asetan säästöpossun kahvipöydälle. Muovi antaa ontto äänen lasia vasten. Anteeksi, sanon. Ääneni kuulostaa kuin se kuuluisi jollekin toiselle. Kylpyhuone. Kävelen, en juokse. Tuttuja portaita ylös, ohi seinän, jolla on perhevalokuvia, joissa Chelsean kasvot hallitsevat jokaista kuvaa. Kylpyhuoneen ovi sulkeutuu takanani pehmeällä napsahduksella, ennen kuin käännän lukkoa. Peilikuva tuijottaa minua, silmät liian kuivat, kasvot liian rauhalliset. Painan kämmeneni kylmää marmoritasoa vasten, odottaen kyyneleitä, jotka eivät tule. Sen sijaan paine kasvaa rinnassani, kuin betoni kovettuisi keuhkojeni ympärillä. Ihmiset puhuvat sydänsuruista, kuin ne olisivat jotain abstraktia. Ne eivät ole. Tunnen jokaisen sydämen kammion supistuvan tuskallisesti, veren kamppailevan ahtautuvien verisuonten läpi. Rintalastani sattuu kuin joku olisi painanut polveaan sitä vasten. Tällaista on kuoleminen, ajattelen. Ei dramaattista, vain hiipumista. Yö venyy loputtomasti, kun makaan hereillä lapsuuden makuuhuoneessani ja kuuntelen Chelsean naurua alakerrasta, kun hän ja vanhempani suunnittelevat hänen ensimmäistä automatkaansa uudella autolla.
Kello 2.17 aamulla istun vihdoin ylös. Pakkaan nopeasti, ottaen mukaan vain tärkeät asiat, haalistuneen pehmolelun, jonka isoäitini antoi minulle, valokuva-albumin yliopistoajoilta, pienen puulaatikon, jossa on ensimmäinen ammattimainen piirustukseni, ja kalliit lahjat, joita olen antanut heille vuosien varrella, jäävät paikoilleen. Ne eivät koskaan olleet kiitollisuuden osoitus. Talo on hiljainen, kun kannan matkalaukkuni alas portaita. Talon avain makaa hetken kylmänä kämmenelläni, ennen kuin lasken sen keittiön tiskille kahvinkeittimen viereen, joka alkaa keittää kahvia 3 tunnin kuluttua. He ovat tehneet valintansa. Nyt teen omani. Katuvalot hämärtyvät vetisiksi halogeiksi, kun ajelen tyhjillä moottoriteillä. Koijalaudan kello näyttää 3.42 aamulla jouluaamuna. Tuulilasin pyyhkimet taistelevat sakeutuvaa lunta vastaan, kun Bing Crosby laulaa radiosta valkoisesta joulusta. Kierrän äänenvoimakkuuden nuppia, kunnes hänen äänensä vaimenee hiljaisuuteen. Have yourself a merry little Christmas. Kuiskaan tyhjälle matkustajan istuimelle, ääneni katkeillen. Mary. Ironia polttelee kuin happo. Portlandin eteläisillä laitamilla Toyotani lämmitin taistelee joulukuun kylmää vastaan. 7 vuotta vanha ja 200 000 meilia ajettu auto kuljetti minut yliopistoon, ensimmäisiin työpaikkoihin ja ylennyksiin. Se ei koskaan valittanut vuoristosolista tai ahtaista parkkipaikoista. Toisin kuin vanhempieni pihalla loistava BMW, jossa on naurettava punainen rusetti, autoni ansaitsi paikkansa elämässäni. Noin 6 puhelimeni värisee keskikonsolissa. Katson alas ja näen äidin kasvot valaisevan näytön. Ei, oletko turvassa? Tai tule kotiin. Vain, muistithan maksaa mökin sähkölaskun ennen kuin lähdit Seattlesta. Mökki, jonka he ostivat viikonloppumatkoja varten ja jota Chelsea käyttää Instagram-kuvauksiin. Ohiajava rekka roiskuttaa lunta tuulilasiini. 3 kauhistuttavan sekunnin ajan sokeasti, kunnes pyyhkijät puhdistavat näkökentän. Kädet tärisevät ohjauspyörää vasten, kun muistot tulvivat nopeammin kuin pyyhkimet ehtivät niitä pyyhkiä pois. 5. syntymäpäivä. Chelsean prinsessajuhlat ammattimaisilla koristeilla, poniratsastuksella ja 3-kerroksisella linnakakulla, 30 naapuruston lasta juhlahattuissa. Minun juhlat seuraavana vuonna. Kaupan kakku, 2 ystävää päiväkodista, juhlatarvikkeet $1 hyllystä. Siskosi tarvitsee sosiaalista stimulaatiota. Isä selitti, kun kysyin miksi. Olet itsenäisempi. Itsenäisempi. Heidän koodinsa sanoille, et tarvitse meitä. Lukion valmistujaiset. Valedictorian. Huolellisesti valmistellut puheeni sinnikkyydestä ja unelmista. Tyhjät paikat perheen osastolla, koska Chelsean juniorijalkapallojoukkueella oli vieraspeli. Katsomme nauhoituksen. Äiti lupasi. VHS-nauha makasi avaamattomana pukeutumispöydälläni, kunnes lähdin yliopistoon. Siskosi tarvitsee rohkaisua. Äiti sanoi, sinä onnistut aina ilman apuamme, ilman apua. Heidän koodikielensä tarkoittaa, että olet omillasi. Yliopistovuodet vilisevät mielessäni, kun moottoritien opasteet laskevat kilometrejä Kalifornian rajalle. Työskentelin 25 tuntia viikossa kampuksen kirjakaupassa ja kahvilassa. Otin mahdollisimman paljon kursseja valmistuakseni aikaisin. Venytin opintolainoja ja stipendejä, kun Chelsea etsi taiteellista inspiraatiota ympäri Eurooppaa vanhempiemme kustannuksella. Sisaresi tarvitsee löytää itsensä. Isä vaati harvinaisessa puhelinkeskustelussamme. Olet aina tiennyt tarkalleen, kuka olet. Tiesin, kuka olen. Heidän koodikielensä merkitsi, että et ansaitse etsiä itseäsi. Puhelimeni värähtää jälleen. Tällä kertaa se on isä. Annan sen soida, kunnes vastaaja ottaa puhelun vastaan. Ensimmäiset aamunkoiton merkit valaisevat itäistä horisonttia, kun kyyneleet sumentavat lähestyvien autojen ajovalot kultaisiksi juoviksi. Ajan tien sivuun, vilkkuvalot päällä ja painan otsani ohjauspyörää vasten. Kaava kirkastuu yhtäkkiä. Isä hallitsee rahaa, pidättää sitä minulta ja rahoittaa Chelsean jokaista mielijohdetta.
Äiti manipuloi tunteita, saa minut tuntemaan itseni itsekkääksi, kun haluan edes hiukan huomiota. Täydellinen järjestelmä. Toinen vanhemmista hoitaa taloudellista suosimista. Toinen ylläpitää emotionaalista kontrollia. Puhelimeni soi jälleen, tällä kertaa se ei ole perhe. Monica Perez, yliopistokaverini, josta tuli elinikäinen ystävä. Missä olet? Hänen lämmin ja huolestunut äänensä täyttää auton Bluetoothin kautta, jossain Etelä-Oregonissa. Ääneni kuulostaa ontolta, tunnistamattomalta. Olen menossa etelään. Minne? En tiedä. Linja on hetken hiljainen. Sitten. Tule San Franciscoon. Majoitu luonani. Perhe ei kohtele perhettä näin. Monica tietää, hän näki todisteet omin silmin yliopistossa. Minulle saapuneet paketit sisälsivät käytännöllisiä tarvikkeita, kun taas Chelsea sai merkkivaatteita. Lomamatkat, jolloin asuin asuntolassa, koska lentäminen kotiin oli liian kallista, samoina vuosina, jolloin vanhempani veivät Chelsean Aspeniin ja Mauille. En voi vaatia, lopeta. Monikan ääni muuttuu tiukaksi. Olet viettänyt koko elämäsi auttajana. Anna jonkun auttaa sinua kerrankin. Sanat avaavat jotain sisälläni. Apua. Niin yksinkertainen käsite, mutta vieras kokemukselleni. Perheessäni apu virtaa yhteen suuntaan kohti Chelseaa, vanhempiani kohti, koskaan minua kohti. Okei, kuiskaan, yllättäen itseni, lähetä minulle sijaintisi joka tunti. Aja varovasti, valmistan vierashuoneen, puhelu päättyy. Palaan takaisin moottoritielle, pyyhkijät puhdistavat tuoretta lunta. Ensimmäistä kertaa Portlandista lähdettyäni hartiani laskeutuvat hieman puolustavasta kyyrystä. Kello 7:30 ylitän Kalifornian rajan. Tervetuloa Kaliforniaan, kyltti kimaltelee aamuauringossa. Puhelimeni näytöllä näkyy 17 vastaamatonta puhelua ja 32 tekstiviestiä. Hitaasti ja harkitusti suljen äidin, isän ja Chelsean ilmoitukset. Hiljaisuus tuntuu raskaammalta kuin mikään syytös. Vatsani kurisee muistuttaen minua siitä, että en ole syönyt mitään eilen jouluaattona. Edessä näkyy pieni tienvarsiravintola, sen neonvalomerkki loistaa aamuauringossa. Ajan lähes tyhjälle parkkipaikalle, sisällä lämpö ympäröi minut kuin syleily. Kahvin tuoksuinen ilma ja aamiaisen rätinä kaukaisella grillillä. Vanhempi, hopeahiuksinen tarjoilija lähestyy kahvipannu kädessään. Oliko rankka yö, hän kysyy ja täyttää mukin odottamatta vastaustani. Hänen nimilapussaan lukee Gloria. Rankka elämä, mutisen ja tunnen heti oloni noloksi melodramaattisuudestani. Gloria ei hätkähdä. Kulta, olen tarjoillut kahvia 40 vuotta. Tunnistan sydänsuruja, kun näen niitä. Perhe vai poikaystävä? Perhe. Hän nyökkää ja työntää minulle ruokalistan. Veri yhdistää. Rakkaus ja kunnioitus tekevät sinusta perheen. Hänen kulunut kätensä lepää hetken kädelläni. Päivän erikoinen on hyvä. Siihen kuuluu ylimääräistä pekonia. Tilaa erikoisen ja kieton kädet kahvikupin ympärille. Glorian sanat kaikuvat mielessäni, kun katselen lumihiutaleiden sulavan ikkunalasia vasten. Veri tekee sinusta sukulaisen. Rakkaus ja kunnioitus tekevät sinusta perheenjäsenen. Olen ollut 34 vuotta Collinsin perheen sukulainen. Ehkä on aika selvittää, miltä tuntuu olla osa oikeaa perhettä. 3 viikkoa myöhemmin olen ystäväni luona San Franciscossa. Puhelimeni värisee yöpöydällä jo 13 kerran tänä aamuna. Isän numero. Taas. Lasken 10 ennen kuin vaiennan sen ja lisään hänen puhelunsa kasvavaan hautausmaahan, jossa ovat puhelut, joita en suostu herättämään henkiin. Ensimmäisellä viikolla heidän viestissään oli hämmennystä, toisella viikolla huolta. Nyt 3. viikolla ne ovat kehittyneet jotain synkempää, vanhempien auktoriteettiin käärittyä manipulointia. Iris Elizabeth Collins. Isän viimeisin puhelu raikaa kaiuttimesta, kun vihdoin tarkistan sen. Jos et palauta tätä autoa välittömästi, ilmoitan sen varastetuksi. Tämä lapsellinen käytös on kestänyt jo tarpeeksi kauan. Toyota. Minun Toyota. Se, jonka rekisteriotteessa on minun nimeni ja 7 vuoden maksutodistukset. Puristan tyynyn vatsaani vasten ja nielen kurkkuuni nousevan happaman maun.
Sitten tulee äidin viesti. Lääkäri sanoo, että verenpaineeni on vaarallisen korkea sinun aiheuttamasi stressin takia. Sitäkö sinä haluat? Että päädyn sairaalaan, koska olet itsekäs. Poistan molemmat viestit vastaamatta, vaikka sormeni leijuu näytön päällä kauemmin kuin haluaisin myöntää. Väliaikainen turvapaikkani Monikan vierashuoneessa tuntuu sekä vieraalta että tutulta. Seinät on maalattu pehmeällä terrakottavärillä, joka heijastaa aamun valoa ja lämmittää tilaa tavalla, jota Seattlen asunnossani ei koskaan tapahtunut. Pukeutumispöydällä oleva kannettava tietokoneeni näyttää sähköpostin, jonka olen kirjoittanut uudelleen 14 kertaa. Hyvä herra Sanderson. Hyvä herra Sanderson, kirjoitan pyytääkseni virallisesti siirtoa San Franciscon toimistoon voimaan välittömästi. Sormeni napsauttaa lähetäpainiketta ennen kuin ehdin miettiä uudelleen. Ei perhesuhteita, ei palveluksia, vain työhistoriasi, maineesi, arvosi rakennesuunnittelijana. 3 tuntia myöhemmin hyväksyntä saapuu sähköpostiini, ihan noin vain. Ikään kuin olisin aina ollut kykenevä luomaan oman polkuni. Saitko sen? Monika ilmestyy oviaukkoon ja lukee ilmeeni. Hänen tummat kiharat kehystävät kasvoja, jotka heijastavat aitoa onnea puolestani. Käsite tuntuu edelleen vieraalta, että joku juhlii saavutuksiani ilman, että tekee niistä omaa asiaansa. Aloitan maanantaina. Vahvistan. Nyt minun täytyy vain löytää asunto. Aloitan maanantaina. Monika virnistää. Soitin jo Andrealle kirjaklubista. Hän hallinnoi asuntoja Mission Districtissä. Vuokrasäännöstely. Turvallinen rakennus. 20 minuutin kävelymatka uuteen toimistoosi. Sinun ei olisi tarvinnut. Halusin tehdä sen. Hän keskeyttää minut. Hän istuu sängylle viereeni. Ystävät auttavat ystäviä. Ei ehtoja. Uusi käsite sinulle. Tiedän. Sanat osuvat kohdalleen. Ei ehtoja. Ei velvoitteita, ei pisteiden laskemista. 3 viikkoa pidättelemäni kyyneleet uhkaavat purkautua. Tein sinulle myös ajanvarauksen. Hän lisää ja liuuttaa käyntikortin kannettavalleni. Tohtori Levine. Tiistaina kello 4. Kortissa lukee Elaine Levine, PhD, perheterapia. En ole hullu, kuiskaan. Ei, Monika on samaa mieltä, mutta olet kantanut jotain raskasta jo hyvin kauan. Voisit laittaa sen johonkin turvalliseen paikkaan. Tiistai-iltapäivänä terapeutin toimistossa tuoksuu sitruunainen huonekalupuhdistusaine ja vanhat kirjat. Tohtori Levine käyttää helminauhalla kiinnitettyjä lukulaseja ja järkeviä kenkiä, jotka eivät aiheuta ääntä matolla. Hän ei kiirehdi täyttämään hiljaisuutta, vaan odottaa, kun minä yritän muotoilla sanoja, joita en ole koskaan lausunut ääneen. Suosimista. Sanon lopulta. Sana leijuu välillämme kuin vastikään löydetty planeetta. Koko elämäni. Ja miltä se sinusta tuntui, hän kysyy. Kuin olisin ollut tarkalleen $2 arvoinen, vastaan. Myöhemmin samalla viikolla Andrea näyttää minulle pienen 64-metrin asunnon, jossa on keittiönurkkaus, johon mahtuu hädin tuskin jääkaappi. Mutta ikkunat ovat länteenpäin ja iltapäivän auringonvalo valuu kovapuisille lattioille. Se on minun iltaan mennessä. Ostan futonin, lampun ja pienen työpöydän, en mitään muuta. Tyhjyys tuntuu tarkoitukselliselta eikä köyhyydeltä. Tilaa kasvaa. Monika raahaa minut seuraavana lauantaina yhteisökeskukseen. Keramiikkakurssi, hän ilmoittaa. Tarvitset jotain, mikä ei ole työtä tai terapiaa. Vastustelen, kunnes käteni uppoavat viileään saviin ja tunnen sen taipuvan ja vastustavan samanaikaisesti. Opettaja, hopeahiuksinen nainen maalitahraisissa haalareissa, seisoo takanani. Älä pakota sitä, hän kuiskaa. Kuuntele, miksi se haluaa tulla. Sormeni vapisevat, kun ne muovaavat jotain tyhjästä. Kurssin lopussa olen luonut pienen, epätäydellisen kulhon, jonka reunat ovat epätasaiset. Se on ruma ja kaunis ja täysin omaani. Ensimmäinen videopuhelu tulee 4 viikkoa joulun jälkeen. Vastaan 3. soitolla, valmistautuen tuttuun syyllisyyden aaltoon, jonka heidän kasvonsa herättävät. Missä olet ollut, isä kysyy heti. Hänen kasvonsa täyttävät näytön punaisena suuttumuksesta.
Äitisi on ollut huolissaan. Hänen takanaan äiti pyyhkii silmiään, jotka pysyvät strategisesti kuivina. San Franciscossa vastaan rauhallisesti. Siirryin toiseen toimistoon. Ilman, että keskustelit siitä ensin kanssamme. Äiti keskeyttää ja työntyy kuvaan. Kuinka voit olla niin ajattelematon? Vanha tunne vetää rinnassani anteeksipyyntöä, lepyttelyä, korjaamista. Mutta tohtori Levinen sanat kaikuvat mielessäni. Tunteesi ovat oikeutettuja. Heidän reaktiot kuuluvat heille, eivät sinulle. Tarvitsin tilaa, sanon sen sijaan. Tilaa mistä? Isä karjaisee. Perheestä, vastuuvelvollisuudesta, aikuisuudesta, näkyvyyden puutteesta, vastaan yllättynyt ääneni vakaudesta. Siitä, että minua arvostetaan vähemmän kuin Chelsea. Siitä, että yritän ansaita rakkautta, jonka olisi pitänyt saada ilmaiseksi. Äidin kyyneleet virtaavat heti, juuri oikealla hetkellä. Kuinka voit sanoa niin loukkaavia asioita? Olemme aina rakastaneet teitä molempia yhtä paljon. En ole enää vastuussa teidän tunteistanne, sanon hänelle. Sanat tuntuvat kiviltä, joita olen kantanut suussani vuosia ja jotka ovat vihdoin vapautuneet. Olen vastuussa omista tunteistani. Isä lyö kämmenellään pöytää. Tämä keskustelu on ohi, kunnes olet valmis pyytämään anteeksi. Sitten kai meidän keskustelumme on ohi. Vastaan ja lopetan puhelun. Seuraavina päivinä huhut tavoittavat minut LinkedIn-viesteinä ja tekstiviesteinä entisiltä työtovereiltani. Perheen tarinan mukaan olen saanut hermoromahduksen. Elän kurjuudessa. Olen liittynyt kulttiin. Chelsean Instagramissa hän näyttää huolestuneelta tyylikkäästi suodatetuissa valokuvissa, joiden kuvateksteissä viitataan epämääräisesti perheen sydänsuruun ja rukouksiin mielenterveysongelmista kärsivien puolesta. Uudet työtoverini eivät tiedä mitään tästä tarinasta. He näkevät vain työni, laskelmieni tarkkuuden, suunnitteluni innovatiivisuuden. Kun Chelsea ilmestyy yllättäen toimiston vastaanottoon 10 päivää myöhemmin, Monica sattuu tuomaan lounasta. Chelsea on kokouksessa. Monica ilmoittaa hänelle kylmästi, että hän pysyy kokouksissa toistaiseksi, jos vieraita saapuu kutsumatta. Terapiaryhmäni kokoontuu keskiviikkoiltaisin kirkon kellarissa, joka tuoksuu kahvilta ja vanhoilta virsikirjoilta. 8 vierasta, joita yhdistää samanlainen tuska. Perhe ei saa anteeksi vain siksi, että se on perhe, sanoo Raymond, 60-vuotias kirjanpitäjä, joka ei ole puhunut veljelleen 20 vuoteen. Rakkaus ilman kunnioitusta ei ole rakkautta. Se on omistamista, joten sanat asettuvat rintaani kuin totuus. 6 kuukautta joulun jälkeen asuntoni on muuttunut. Ikkunalautoja koristavat keramiikkateokset, joista jokainen on edellistä hienostuneempi. Futon on korvattu kunnollisella sängyllä. Ylennyksestä vanhemmaksi projektipäälliköksi seurasi palkankorotus, joka lopetti kaikki jäljellä olleet taloudelliset huolet. Kirjahyllylläni on muovinen säästöpossu. Olen täyttänyt sen uusilla $2 seteleillä, yksi jokaisesta vapauden viikosta, ei rangaistuksena, vaan muistutuksena. Joskus pienimmät pettämiset paljastavat suurimmat totuudet. Ensimmäinen lomakausi lähestyy sekä pelolla että helpotuksella. Ei tarvitse ostaa lahjoja, joita ei arvosteta. Ei tarvitse ylläpitää esityksiä. Ei tarvitse kestää vähättelyä. Vain minä tilassa, jonka olen luonut, tulen vihdoin oppimaan arvostamaan. Paljon enemmän kuin $2. Kuukautta myöhemmin norsunluun värinen kirjekuori on keittiön tiskillä kuin maamiina. Se on ollut siellä 3 päivää koskemattomana. Serkku Vanessan hääkutsu, nimeni kauniilla kalligrafialla Iris Collins. Ei +1. Vain minä, jonka odotetaan palaavan laumaan ilman seuralaista. No, mitä mietit, tohtori? Winters kysyy, hänen toimistotuolinsa natisten, kun hän nojaa eteenpäin. Seurataan käsinojan reunaa, laskien messinkiset nastat yksi kerrallaan. Minä lähden. Minä. Hänen kulmakarvansa nousevat hieman. Se on muutos viime viikkoon verrattuna. Omilla ehdoillani, lisään nopeasti, olen varannut huoneen Hiltonista 4 korttelin päässä juhlapaikasta. Isä soitti 2 ja vaati, että majoittuisin heidän vuokra-asuntoonsa muiden kanssa.
Ja mitä vastasit? En mitään. Hymyilen muistellessani tyydytystä, jonka tunsin, kun hänen vastaajansa täyttyi yhä epätoivoisemmista viesteistä. Raja on viesti. 7 kuukautta terapiaa on opettanut minulle itsesuojelun sanastoa. 7 kuukautta sen jälkeen, kun joulu oli ohi. 7 kuukautta, jonka aikana olen rakentanut itseäni uudelleen terapiaistunto kerrallaan, keramiikkakurssi kerrallaan, rauhallinen ilta kerrallaan. Istunnon aikana puhelimeni värähti. Chelsea. 3. tekstiviesti tänään. En malta odottaa, että näen sinut ensi viikonloppuna. Tarvitsemme siskojen aikaa ennen häiden hullun myllyä. Laitan puhelimen takaisin laukkuuni vastaamatta. Tohtori Winters huomaa sen. Taas siskosi. Yhtäkkiä olemme parhaita ystäviä. Naurahdan, mutta se kuulostaa ontolta. Hän ei koskaan lähettänyt näin paljon viestejä, kun asuimme samassa kaupungissa. Mitä luulet hänen haluavan? Kyydin lentokentältä. Rahaa. Vanha Iris, joka kantoi mukanaan sekä tunnekuormaa että matkatavaroita. Ajan sormillani polvella olevaa kangasnäytettä, keskiyön sinistä silkkiä tilaamaani mekkoa varten. 3 sovitusta, jotta se istuu täydellisesti hartioilleni. Se korostaa kurvejani ilman anteeksipyyntöjä. Voiman väri, ei sovinnon. He ovat värvänneet lentäviä apinoita. Kerron tohtori Wintersille. Pete-setä soitti eilen illalla ja sanoi, että perheen on pidettävä yhtä. Judith-täti lähetti sähköpostia, jossa hän kirjoitti anteeksiannon jumalallisuudesta. Jopa Vanessan sulhanen lähetti Facebook-viestin. He ovat koordinoineet toimiaan. Miltä se sinusta tuntuu? Ennen terapiaa olisin sanonut, että hyvin. Aina hyvin. Sen sijaan seuraan tunteideni fyysistä totuutta. Kurkun kiristymistä, kylmää hikiä hiusrajalla, sormien lievää vapinaa. Pelkään, myönnän sen, mutta olen myös valmis. Myöhemmin illalla levitin keittiön pöydälle istumajärjestyksen, jonka Vanessa oli vahingossa liittänyt ryhmäsähköpostiin. Siellä minä olen, vanhempieni välissä, Chelsean vastapäätä. Perheen tableau oli palautettu. Otan puhelimeni. Vanessa? Iris tässä. Minulla on pieni pyyntö istumajärjestyksestä. Perjantai saapuu San Franciscon sumun Kera, joka hälvenee lentokoneen noustessa ilmaan. Pilvet hälvenevät jossain Oregonin yläpuolella, paljastaen lapsuuteni maisemat. Sydämeni syke kiihtyy, kun alamme laskeutua Portlandiin. Harjoitus illallisen paikka loistaa kultaisena hämärän taivasta vasten. Seison jalkakäytävällä ja kosketan sileää kivipendanttia, jonka Monika antoi minulle ennen lähtöäni. Voima ei tarkoita sitä, että ei tunne pelkoa, hän sanoi. Se tarkoittaa sitä, että tuntee pelon ja jatkaa silti eteenpäin. Suoristan hartiani ja avaan raskaan puisen oven. Keskustelut keskeytyvät kesken lauseen. Päät kääntyvät. Äitini käsi nousee kurkulleen. Isäni juoma pysähtyy puolivälissä huulilleen. Olen muuttunut. Jouluna painut Iris oli varjo. Tämä nainen, joka on pukeutunut mittatilaustyönä tehtyihin mustiin housuihin, smaragdin vihreään silkkipuseroon ja korkokenkiin, jotka ilmoittavat jokaisesta askeleesta arvokkaasti, on vankka ja läsnä. Korvissani olevat timanttikorvakorut heijastavat valoa, kun katselen ympärilleni ja nyökkään tervehdykseksi ketään kohti kiirehtimättä. Chelsea lähestyy ensimmäisenä, kädet ojennettuina, mutta jokin on muuttunut. Hänen design-kellonsa on poissa ja hänen hiuksensa vaaleat raitoja on kasvanut. Hänen hymynsä näyttää pakotetulta eikä luonnolliselta. Näytät upealta, hän sanoo ja halaa minua lyhyesti. Kiitos. Astun taaksepäin ja pidän välimatkan meidän välillä. Miten BMW:llä menee? Hänen katseensa harhailee. Minun piti vaihtaa se. Ostin Hondan. Se on käytännöllisempi, tiedätkö? Hänen olkapäänsä takana näen vanhempani kyyristyneinä Martha-tätin kanssa. Äiti pyyhkii silmiään cocktailservetillä. Isän hartiat ovat painuneet eteenpäin tavalla, jota en ole ennen nähnyt. Serkku Tara ilmestyy vierelleni vodka tonic kädessään. Luoja, olen niin iloinen, että olet täällä, hän kuiskaa. Et uskoisi, mitä draamaa on ollut joulun jälkeen. Vanhempasi myyvät talon.
Hän nojaa lähemmäksi. He sanovat, että se johtuu sairauskuluista, mutta kaikki tietävät, että he ovat elättäneet Chelseaa vuosia. Todellisuus on vihdoin saavuttanut heidät. Ennen kuin ehdin vastata, tarjoilija kiertää lasillinen samppanjaa. Otan lasin ja katselen kuplien nousevan ja puhkeavan pinnalla. Aivan kuten perheen tarinoissa, mikä nousee, lopulta puhkeaa. Simon setä lähestyy ja tarttuu vapaaseen käteeni. Näytät hyvältä, Iris. Työ San Franciscossa sopii sinulle. Olen nyt vanhempi projektipäällikkö, sanon. Sanat maistuvat vielä uudelta kielelläni. Hänen silmänsä suurentuvat. Ihan totta? Se on hienoa. Lisää sukulaisia kiertää ympärilläni koko illan. Serkku Michael tunnustaa, että hän on aina huomannut, kuinka eri tavalla minua on kohdeltu. Martha-täti halaa minua liian tiukasti ja kuiskaa, että isäsi menetti työpaikkansa 3 kuukautta sitten. Äitisi käyttää ahdistuslääkkeitä. Otan jokaisen paljastuksen vastaan oudolla etäisyydellä kuin joku, joka katselee aaltojen murtumista rannalla, josta on vetäytynyt korkeammalle maalle. Isäni nurkkaa minut cocktailtunnin aikana, bourbonin tuoksu hengityksessään. Perhe pysyy yhdessä, Iris. Hänen äänessään on tuttu auktoriteetin paino, mutta sen alla on jotain olennaista murtunut, oli miten oli. Onko niin, isä? Katson häntä silmiin horjumatta. Vai pysyvätkö jotkut perheenjäsenet yhdessä, kun toiset syrjäytetään? Hänen kasvonsa punoittavat. Olemme aina tukeneet sinua. $2 säästöpossussa. Sanat tulevat ulos pehmeämmin kuin odotin, mutta ne osuvat tarkasti kohdalleen. Se oli sinun määritelmäsi tuesta. Hän avaa suunsa, sulkee sen ja kävelee pois. Naistenhuoneessa äitini ilmestyy vierelleni pesualtaan ääreen, silmät kyynelissä. Meillä on sinua niin ikävä, hän sanoo ja tarttuu käteeni. Jatkan käsien pesemistä, saippua liukuu sormieni välissä. Minullakin on ikävä sitä, kuka luulin sinun olevan. Takaisin päähuoneessa Chelsea vetää minut terassille. Iltailma tuo mukanaan ruusujen tuoksun alhaalla olevasta puutarhasta. BMW takavarikoitiin, hän sanoo äkkiä. Olen veloissa, suunnitteluasiakkaat ovat loppuneet, isä ei voi enää auttaa. Hänen äänensä särkyy. En tiedä, miten tehdä tämä, Iris. En ole koskaan oppinut seisomaan omilla jaloillani. Tunnustus jää roikkumaan välillemme. 7 kuukautta sitten olisin heti tarjonnut ratkaisuja, rahaa ja paikan, jossa asua. Vanha Iris olisi lisännyt tämän taakan kokoelmaansa. Sen sijaan laitan käteni hellästi hänen käsivarteensa. Se kuulostaa todella vaikealta, Chelsea. Tunnen myötätuntoa ilman vastuuta, eron, jonka oppiminen kesti kuukausia terapiaa. Olen pahoillani, että joudut käymään läpi tätä. Hänen silmänsä suurentuvat hieman vastauksestani, myötätunnosta ilman pelastusta. Voin auttaa laatimaan budjetin, tarjoan, mutta en voi korjata tätä puolestasi. Hänen olkapäänsä yli näen Vanessan häävalmistelujen loisteessa, morsiusneitojen ympäröimänä. Huomenna on omat haasteensa. Mutta tänä iltana, seisoessani tällä terassilla, perheen odotusten painon liukuen olkapäiltäni kuin vesi, tajuan, etten enää pelkää. Olen nainen, joka käveli pois elämän mittaisesta alistamisesta, joka rakensi elämänsä perustuksista lähtien. Mitä tahansa seuraavaksi tapahtuukaan, kohtaan sen vakaasti omalla pohjallani. Seuraavana päivänä seison Magnolia Gardensin morsiamen sviitissä ja katselen, kuinka serkkuni Vanessa muuttuu hermostuneesta morsiamesta säteileväksi naiseksi. Aamuaurinko valuu korkeiden ikkunoiden läpi ja heittää kaiken lempeään kultaiseen valoon, joka tuntuu ristiriitaiselta rinnassani kytevän myrskyn kanssa. Iris, vanhempasi etsivät sinua. Martha täti kuiskaa, sormensa hellästi käsivarrellani. He ovat kirjastossa, sanoivat, että se on tärkeää. Tiesin, että tämä hetki tulisi. 7 kuukautta sitten kävelin ulos heidän Portlandin kodistaan, jättäen jälkeeni vain viestin ja elinikäisen kaunan. Kiitos, Martha. Ääneni kuulostaa rauhallisemmalta kuin miltä tunnen. Etsin heidät, kun olen auttanut Vanessaa hunnun kanssa. Marthan katse pehmenee. He mainitsivat jotain perheen hätätilanteesta ennen seremoniaa. Tietenkin mainitsivat. Kirjaston ovi tuntuu painavammalta kuin fysiikan lait sallivat, kun avaan sen 30 minuuttia myöhemmin.
Äiti istuu suorana korkeaselkäisessä tuolissa, paperinenäliinat jo kädessään. Isä kävelee edestakaisin takan ääressä, liikkeensä teräviä ja hillittyjä. Chelsea seisoo ikkunan ääressä pukeutuneena mekkoon, joka maksaa enemmän kuin ensimmäisen kuukausivuokrani San Franciscossa, vaikka takavarikoidun BMWn ei näy missään. Iris, luojan kiitos. Äiti nousee ylös, kädet ojennettuina. Meidän on puhuttava perheenä, pysyn oviaukossa. Seremonia alkaa 40 minuutin kuluttua. Istu alas, Iris. Isä osoittaa tyhjää tuolia, joka on sijoitettu kaikkia kolmea kohti. Lavastettu interventio. Tämä ei voi enää odottaa. Suljen oven takanani, mutta en liiku tuolia kohti. Kuuntelen. Chelsea astuu eteen. Iris, tämä on mennyt liian pitkälle. Isä menetti työpaikkansa 3 kuukautta sitten. Yritys supisti toimintaansa, isä keskeyttää nopeasti, budjettileikkauksia. Äiti on käynyt terapeutilla masennuksen takia, Chelsea jatkaa. Kaikki alkoi, kun lähdit jouluna. Äiti pyyhkii kuivat silmänsä. Myymme talon. Täydellinen kolminaisuus. Talouskriisi, terveysongelmat ja syyllisyys käärittyinä yhteen siistiin pakettiin. 7 kuukautta sitten olisin sortunut heidän odotustensa painon alla, pyytänyt anteeksi jotain, mikä ei ollut minun vikani, ja tarjonnut apuani. Tänään kävelen osoitetulle tuolille, asetan käsilaukkuni sen viereen ja istun selkä suorana. Olen pahoillani työpaikastasi, isä. Ja äiti, olen iloinen, että saat apua. Heidän kasvoillaan näkyy hämmennystä rauhallisesta reaktiostani. Etkö kuullut, mitä sanoimme? Chelsean ääni nousee. He myyvät talon sinun takiasi. Ei, he myyvät talon valintojen takia, jotka he tekivät kauan ennen lähtöäni. Otan nahkaisen valokuva-albumin käsilaukustani. Toin teille jotain näytettäväksi. Äiti kurtistaa kulmiaan. Meillä ei ole aikaa. Sinä kutsuit tämän kokouksen. Avaan albumin sylissäni, joten meillä on aikaa. Ensimmäisellä sivulla on 2 syntymäpäiväjuhlaa vierekkäin. Chelsean hieno prinsessateemainen juhla, jossa oli palkattuja viihdyttäjiä, ja minun juhla samana vuonna, jossa oli ruokakaupasta ostettu kakku keittiön pöydällä. Muistatko nämä? Selailen sivuja, joissa on jouluaamuja, valmistujaisia ja perhelomia, joissa suosimisen malli on ilmeinen. Vietin kuukausia keräämällä todisteita siitä, mitä mä olin aina tuntenut, mutta en voinut todistaa. Isän kasvot punoittavat. Tämä on naurettavaa. Olemme aina kohdelleet teitä tyttäriä tasapuolisesti. Otan esiin kansion, jossa on tiliotteita. Opintolainani. $67,000, jota maksan edelleen. Chelsean koulutus. Täysin rahoitettu, mukaan lukien hänen vuotensa Euroopassa taiteellisen inspiraation hakemiseksi. Chelsea liikkuu epämukavasti. Se ei ole reilua. Sinä valitsit insinööriopinnot. Se oli sinun päätöksesi. Se oli minun intohimoni. Korjasin häntä. Aivan kuten taide oli sinun. Ero on siinä, että minun intohimoani ei pidetty investoinnin arvoisena. Äiti nousee, kädet tärisevät. Meillä ei ollut rahaa, kun menit yliopistoon. Tilanne oli erilainen Chelsean aikaan. Sain tietää kaiken taloudellisista tiedoistanne vuosia sitten, äiti. Keskeytin hänet. Isä sai ylennyksen, kun olin 16. Isoäidin perintö saapui ennen ensimmäistä opiskeluvuottani. Teillä oli rahaa. Te päätitte olla käyttämättä sitä minuun. Huoneeseen laskeutuu epämiellyttävä hiljaisuus, kun ne levitän 30 vuoden ajalta kertyneet syntymäpäiväkortit. Chelsealle osoitetut viestit ovat täynnä ylitsevuotavaa rakkautta. Minun korttini sisältävät käytännön neuvoja ja kehotuksia työskennellä ahkerasti. Tiesimme aina, että pärjäisit hyvin. Isä sanoo lopulta, puolustava asenteensa murtuen, olet aina ollut niin kykenevä. Siinä se on. Totuus vuosikymmenten eriarvoisuuden takana. Kykenevyys ei tarkoita, että ansaitsin vähemmän rakkautta. Ääneni pysyy vakaana, vaikka silmiini nousee kyyneleet. Vastuullisuus ei tarkoittanut, että minun piti kantaa kaikkien muiden taakkoja. Äiti romahtaa aitoihin, ei manipuloiviin kyyneliin. Emme koskaan halunneet satuttaa sinua. Aikomus ei poista vaikutusta. Kurotan viimeisen kerran käsilaukkuuni.
Muovinen säästöpossu antaa ontto äänen, kun asetan sen välillämme olevaan kahvipöytään. Isä tuijottaa sitä. Mitä tämä hölynpöly on? Poistan kumitulpan. Kymmeniä rypistymättömiä $2 seteleitä valuu ulos, epätavallinen valuutta, joka kiinnittää huomion. Olen säästänyt $2 setelin joka viikko joulusta lähtien. Selitän. Kyse ei ole rahasta. Kyse on siitä, mitä ajattelitte minun olevan arvoinen. Chelsea ottaa yhden seteleistä ja kääntelee sitä sormissaan. En ole koskaan tajunnut, miltä se näytti sinun puoleltasi. Hänen äänessään ei ole tavallista puolustelevaa sävyä. He eivät koskaan opettaneet minua seisomaan omilla jaloillani. Kirjaston ulkopuolella sukulaiset kulkevat ohi ja heidän äänensä kantautuvat raskaan oven läpi. Muutaman minuutin kuluttua he kokoontuvat juhlimaan rakkautta ja sitoutumista, kun taas meidän perheemme joutuu kohtaamaan vuosikymmenten puutteen. En halua anteeksi pyyntöjä, sanon seisoen. Haluan muutosta. Harkitsen sovintoa 2 ehdolla. Perheterapia ja minun rajojeni kunnioittaminen. Isä avaa suunsa vastustaakseen, mutta äiti asettaa kätensä hänen käsivarteensa. Teemme sen, hän sanoo yllättäen meidät kaikki. Mitä tahansa se vaatiikin. Kerään todisteeni ja säästöpossun, mutta jätän sen sisällön pöydälle. Se on sinun. Muistutus siitä, mitä tapahtuu, kun arvostat yhtä lasta toista enemmän. Kävelen kohti ovea ja pysähdyn käsi oven kahvalla. Minun täytyy mennä istumaan seremoniaan. Ystäväni Monika on varannut minulle paikan. Kun astun käytävään selkä suorana ja sydän kevyempänä kuin kuukausiin, kuulen Chelsean kuiskaavan vanhemmillemme. Hän on nyt erilainen, hän on oikeassa. Nainen, joka lähti sinä jouluaamuna mukanaan vain surua ja päättäväisyyttä, on poissa. Hänen tilallaan on joku, joka vihdoin ymmärtää, että hänen oma arvonsa ei mitata muiden mielipiteillä siitä, mitä hän ansaitsee, vaan sillä, mitä hän kieltäytyy hyväksymästä. Jouluna auringonvalo valuu San Franciscon asuntoni parkettilattialle, kun ystävät kokoontuvat pöydän ympärille, joka todella kuuluu minulle. Paistuvan kalkkunan tuoksu rosmariinista ja salviasta sekoittuu nauruun, aitoon nauruun, ei siihen pakotettuun, joka ennen kaikui vanhempieni talossa. Monika nostaa lasinsa Irisille ja hänen tummat kiharat heijastavat ikkunan valoa. Kuka rakentaa siltoja paremmin kuin kukaan muu, jonka tunnen sekä työssä että elämässä? Posket lämpenevät maljan kohotuksesta. Vuosi sitten tänään laitoin talon avaimen tiskille ja ajoin pois kaikesta tutusta. Nyt seison asunnossa, joka on täynnä ihmisiä, jotka ovat päättäneet olla täällä ympäröimänä käsin tekemistäni keramiikkateoksista. Ja vanhemmalle projektipäällikölle Collinsille lisää Elliot. Hänen sormensa hipaisevat minun sormiani pöydän alla, hänen kosketuksensa lähettää yhä sähköä läpi kehoni, ei rakastumisen salamaiskua, vaan vakaata virtaa, joka kasvaa kohti pysyvyyttä. Kenen tiimi sai Richardson Tower-projektin valmiiksi 2 viikkoa etuajassa? Elliot ymmärtää määräaikoja ja rakenteellista eheyttä. Hän on ympäristöinsinööri, joka arvostaa kestävyyttä sekä rakennuksissa että ihmissuhteissa. Kun hän 6 kuukautta sitten pyysi minua kahville, olin vähällä kieltäytyä vanhojen itsensä uhraamisen tapojen vuoksi. Terapeuttini tohtori Winters piti sitä edistysaskeleena, kun suostuin. Keittiön ajastin soi, pelastaen minut heidän kehujensa kuulemiselta. Jotkut muutokset vievät kauemmin kuin toiset. Tarvitsetko apua? Elliot kysyy ja seuraa minua keittiöön. Minä hoidan tämän. Sanat lipuvat suustani automaattisesti. Sitten muistan tohtori Wintersin lempeän haasteen. Avun vastaanottaminen ei vähennä voimiasi. Voisitko itse asiassa leikata kalkkunan? En ole koskaan oppinut sitä. Puhelimeni värisee, kun Chelsea soittaa videopuhelun. Kuukausittaiset puhelut ovat raja, jonka asetimme häiden jälkeisen riidan jälkeen. Vastaan, kun Elliot hoitaa leikkaamisen. Hyvää joulua, Chelsea sanoo, hänen kasvonsa täyttäen näytön. Hänen takanaan näkyvä asunto näyttää pienemmältä kuin minun. Ei design-huonekaluja, ei luksusautoa pihalla. 2 työn tekeminen on antanut hänelle uuden näkökulman rahaan, samoin kuin silmien alla olevat tummat renkaat.
Näytät onnelliselta, hän sanoo, äänensä pehmeämpi kuin ennen. Asuntosi näyttää kauniilta, se tuntuu kodilta. Käännän kameraa näyttämään keramiikkastudioni vierashuoneessa, jossa kerran muodoton savi on nyt muovautunut kulhoiksi ja maljakoiksi, jotka täyttävät hyllyt. Kuinka äiti ja isä voivat? Isä on tänään 90 päivää raittiina, hän halusi minun kertovan sinulle. Hän säätää kameraa paljastaakseen isämme istumassa vaatimattomassa olohuoneessa, jotenkin pienemmältä näyttävän. AA-kokoukset auttavat. Hän on erilainen, kun ei juo. Nyökkään, en ole vielä valmis täysin käsittelemään tätä paljastusta. Entä äiti? Vieläkin vapaaehtoistyössä yhteisökeskuksessa. Hän halusi tulla puhelimeen, mutta hänellä oli hätätilanne ruoka-avun keräyksessä. Chelsea keskeyttää. He kyselevät sinusta, ei kuitenkaan vanhalla tavalla. Puhuimme vielä muutaman minuutin ennen kuin sanoimme hyvästit. Seinäkello osoittaa, että on aika syödä päivällistä. Pöydän ympärillä keskustelu virtaa Monikan, Elliotin ja ystävieni välillä, jotka ovat insinööritoimistostani ja keramiikkakurssiltani. Kukaan ei mainitse takanreunuksella olevaa säästöpossuani, joka on nyt täynnä dollarin seteleitä, jotka edustavat oppitunteja eikä kaunaa. Jälkiruoan jälkeen Chelsea lähettää tekstiviestillä kuvan käsin tehdystä savikoristeesta, joka on selvästi hänen ensimmäinen keramiikkayrityksensä. Se ei ole kaunis, mutta tehty rakkaudella. Lähetän sen huomenna. Sitten saan toisen viestin äidiltäni. Löysin tämän ullakolta, kun pienensin asuntoa. Se on aina kuulunut sinulle. Liitteenä on kuva lapsuuden nukkekodistani, ainoasta asiasta, jota todella rakastin kasvaessani. Sen alla on asiakirjat, jotka virallisesti tekevät siitä minun. Myöhemmin, kun kaikki ovat lähteneet ja Elliot auttaa viimeisten astioiden kanssa, astun parvekkeelle. San Franciscon lahti avautuu edessäni, siltojen valot heijastuvat tummasta vedestä. Rakennukset, joiden suunnittelussa olen ollut mukana, erottuvat siluetteina yötaivasta vasten. Arvo ei ole jotain, jonka ansaitset hyödyllisyydellä, kuiskaan kaupungin valoille. Se on jotain, jonka saat tietämällä, mitä hyväksyt ja mitä et. Elliot liittyy seuraani ja kietoo huovan olkapäilleni joulukuun kylmää vastaan. Syviä ajatuksia. Olen vain kiitollinen, vastasin ja nojauduin hänen lämpöönsä. Joskus suurin lahja on ymmärtää, mitä et enää hyväksy. Säästöpossu näkyy ikkunasta, eikä se ole enää symboli siitä, mitä minulta puuttui, vaan siitä, että löysin rohkeuden arvostaa ensin itseäni.